paskan. Tai silleen, niin kuin, että ei se olekaan niin kuin se oikea juttu. Niin se, nyt se niin kuin laittoi tuohon rockin piiriin ikään kuin. Ja niin hyvin pystyi soittaa, kun pystyi soittaa. Eli aika päin helvettiin, niin kuin, mutta se lähti siltä asenteelta. Sitten mitä mä olin 11, niin mä menin sitten... Äiti ilmoitti meikäläisen semmoiseen kuin Espoon musiikkiopistoon. Aloin soittaa klassista kitaraa. Mä olin siellä joku 5 vuotta ja Kari Äikkäksen opetuksessa. Nyt mä oon sitten jatkanut klassisen kitaran niin kuin silloin tällöin ja fiilispohjaista harjoitusta silloin tällöin, kun kerkeää. No mistään jatsista mä nyt en ole hirveästi niin kuin perustanut ikinä. Etupäässä on kyllä mennyt aika hieman piirissä ja sitten tuommoisesta niinku viulustailisesta, josta mitä sitten nää nyt olis, etydeitä. Niitä sitten joka soolista yrittää aina keksiä jotain. Muutenkin soittaminen on niinku, että yrittää keksiä jotain uutta. No klassisesti yleensä ammentaa aika paljon. Niinku, että yrittää keksiä semmosia niinku mielikuvitusriffejä, semmosia ikään kuin seikkailuaiheita viikkoja. Yrittää myös kehittää just uutta, ettei mun apinoa kavereiden riffejä. Riffi voi sisältää niin paljon enemmän melodiaa koko biisi yhteensä, että niistä kannattaa ammentaa. Ihan pikkupätkistä klassista musaakin löytää paljon juttuja. Sitten on noin punkkipläjäkset, että kuuluu siihen asennetta. Asennetta pitää olla aina, kun mitä tekee. Säärö varmaankin. Nyt kun olen soittanut tätä kitaraa, niin tässä on joku viimeiset 14 vuotta varmaan. Niin kuin joka päivä välillä paremmin päällä paskemmin. Mutta olen niin kuin analysoinut niin hiton montaa eri kitaristia. Sitten just matkan varrella aina opetellut levyiltä juttuja. Niin kuin, niin nyt on niin kuin ihan mahdoton enää kuunnella niin kuin musaa muusana. Se on vähän niin kuin paskakin juttu tässä näin. On niin, kuin niin hirveä suodatin tuossa korvien päässä, että mikä läpäisee. Jos ei susta olisi tullut kitaristia, niin mikä susta olisi tullut? Lentäjä. Ja syy? No, että se on semmoinen pikkupojan unelma. Se on vieläkin niin, melkein voisi siihen ryhtyä sitten, kun alkaa. Jos nämä jutut alkaa tuntua puulta, ja jos ne alkaa tuntua puulta, niin silloin ei kannata jatkaa. Silloin pitää tehdä jotain aivan muuta. Jos rupeaa vituttamaan, niin jolloin kannattaa vaihtaa alaa. Kun tulee jo 2 kertaa se 7 vuotta, kun olisi pitänyt vaihtaa. Ja ei malta, kun hommat aina niin hyvässä vedossa. Yleensä mulla tapahtuu noin semmosissa niinku aikataulurikkomisissa. Niinku, että paljon mä kerkeen niinku ponnahtaa jossain 3 kuukaudessa. Niinku, nyt mulla on ollut tossa noin... No tässä, tänä vuonna mä saan joku varmaan 5 levyä pihalla. Ja sitten mä oon käynyt Japaniskin aikalla, Euroopankin aikalla. Tehnyt tossa sitten nää läätyt ja toiset on tekeillä. Niinku, että mulla on aina semmonen aikaraja, että jos mä kerkeen tohon mennessä, niin sitten mä voin sanoa, että onpas kova jätkä. No yksi oli paras, että mitä mä Valtariin menin. Jätkät soitti mulle edellisenä iltana. No, Sami oli
tippunut portaissa, että täällä on päänsä, niin katsotaan, että se on nyt sairaalassa. Voitko tulla jeesaa huomenna? Vai minne? Kööpenhaminaan. Että en mä osaa yhtään tehdä biisiä, niin että mä oon kavereilta lähteä lainaan, että voin mä yrittää, niin otin sellaisen niin riskin siinä. Niin, opettelin sitten 14 biisiä jotenkin karskisti koneessa vielä kuuntelin. Että mun kesti Töölöstä niin kuin Kööpenhaminaan ja sieltä Kristianian Loppen klubille niin joku 4 tuntia. Näkisitkö sä itsesi enemmän semmoisena niin kuin projektimiehenä vai semmoisena miehenä, joka voidaan kiskasta niin kuin ihan mihinkä juttuun tahansa, ilman että sun tarvii omistautua millekään asioille enemmän? Ei mä nyt halus mikään joka paikan heillä todellakaan olla. En dikkaa oikein sellaisesta, että tempasta ajamme tahansa. Teen vaan semmosia, mitkä mua kiinnostaa ja silkasta mielen kiinnostaa. Ei tää nyt niin kuin mikään hirveä rahasampoa todellakaan. Kyllä sit joskus joutuu tekemään jotain palkeita. Mutta että kyllä sitä tehdään ihan huvin vuoksi. Mikä on semmoinen unelma, mitä sä et ole vielä saanut aikaiseksi musiikin puolella? No, koko ajan tulee semmosia uusia juttuja, niin kuin, mitkä tulee sitten toteutettua. Tääkin on ihan uskomaton tää, niin kuin tää opera-hässäkin. No en mä tiedä. Olisi kiva nähdä niin kuin joku valtari breikkaavan vähän isommalle, että pääsee kehittämään niin kuin vielä rähemmät lavabreikviemit ja suinnot kehiä. Siinä on potentiaalia, mitä pystyy kehittämään siitä. Treenaa, jos tekee jotain muuta, unohtaa kitaran soita, sitten yhtäkkiä sun pitää niin kuin hyppää kehiin. Mulla tulee ainakin hirveät morkkikset, jos mulla on niin kuin joku viikon breikki ja sitten niin kuin ei oikein lähde rullaamaan. Niin, mä aloitan, että silloin menee mies maihin, vaikka se niin kuin pitää vaan niin kuin kondis päällä. Kyllä niin kuin välillä todellakin saattaa kypsähtää. Kuka sitten jaksaa samaa puuta niin kuin työstää. Niin kuin vuostolkulla, että se nyt riippuu. Jos sä oot kun pistää joku juttu junnaa paikallaan, eikä toki keksi mitään uutta jännää tekemistä, niin silloin saattaa olla sitten, että vittu, jotain muuta. Se on ihan tervettä pitää pieni breikki. Joskus jää jumittaa jutut niin paljon niin kuin päähän, että pidät breikin jopa pari viikon viiva kuukauden, sitten olet tuudestaan kepi käteen, niin sulla on ihan uusi juttu taas mielessä. Niin. Mikä on sulle se tärkein juttu, mitä sä tällä hetkellä musiikista ja soittamisesta saat irti? No, keikkatilanteet tuo semmoista naudintoa, että siinä pääsee niinku... Välillä lähtee soitto niin hyvää niin kuin lentoa, että jotenkin tuntuu, että semmoinen sähkövirta käy niin kuin näppiä lapsille. Kyllä se on aina semmoinen hyvä keikka, sen arvoinen. Ja sitten jos studio tuoksinnassa kanssa, aina kun saa hyvää jälkeä, niin kyllä se palkitsee niin henkisesti kuin ei fyysisesti kuitenkaan. Jos sä vertaisit tota samaa nautintoa, mitä sä kitarasta saat johonkin muuhun, niin mikä se olisi? Ankara tennaritila. No en mä nyt sano. Ehkä jonkin asteinen seksikokemus ikään kuin.